kirjoitusta Tapaus Ruotsila, tajusin turhaan historialliseen aikakauskirjaan. Lähetin myös sähköpostia useille historioitsijoille, joista kukaan ei halunnut kommentoida tuota minun ja Ruotsilan välillä syntynyttä kiistaa antikommunismin alkuvaiheesta. Marx-kritiikkiä sisältäviä kirjoituksia, rahalle rakennettava moraali ja ihmiskysymyksestä sekä Tallinnan patsasjupakkaan liittyvää kirjoitusta Kaveria ei jätetä tarjosin turhaan kanavaan, jälkimmäistä myös Helsingin Sanomiin. Kirjoituksia Veri ja raha, Hitlerin salainen oppi, Jus primae noctis ja kolmas kirja Lantzista en enää tarjonnut millekään lehdelle. Ensimmäisen niistä tosin lähetin teologisen aikakauskirjan ja Vartion päätoimittajille, mutta he eivät sitä myöskään yksityishenkilönä kommentoineet. Seurakuntani kirkkoherra ei suostunut edes ottamaan luettavakseen näitä tekstejä, joiden pohjalta olisin halunnut hänen kanssaan keskustella. Hän ei myöhemmin myöskään vastannut sähköpostiini, jossa tiedustelin, kenen puoleen seurakunnassa voisin opillisissa kysymyksissä kääntyä. Myös henkilöt, jotka vielä aikaisemmin olivat viesteihin vastanneet, vaikenivat, ja niin päädyin tälle omakustantamisen lavealle tielle. Monet tässä julkaisemistani kirjoituksista ovat voimakkaasti Weininger-vaikutteisia. Sitä ovat jo nämä saatessaan. Weiningeria pidän vähintäänkin viime vuosisadan merkittävimpänä sanankäyttäjänä ja myös jaan hänen eettisen rigorisminsa. Epäeettistä on myös puhdas suun jatkaminen, koska sillä pyritään ikuistumaan kaikki muukin synti. Maapallo olisi paljon kauniimpi planeetta ilman ihmistä, eläimiä ja myös kasveja. Vaikka elämä maapallolta joskus sammuu, jää tänne fossiilisiin kerrostumiin muistutus vanhoista synneistä. Ja voimme vain toivoa, ettei öljyä jossakin maanjäristyksessä purkaudu vesistöihin. Jaan tämän huolen luonnonsuojelijoiden kanssa, mutta en ymmärrä, miksi suden tulisi ikuisesti raadella ja syödä lammasta. Myöskään ryöstämistä ja raiskaamista, valehtelemista ja pettämistä vastaan ei ekologiselta kannalta ole mitään huomauttamista. Ne eivät ole rikkomuksia biosfääriä kohtaan. Siksi pidän tuota ekouskoa hylättävän. Seikkailussani Jörg Lanz von Liebenfelsin kanssa on lähinnä kyse ajatuskokeesta. Josko sittenkin myös seksuaalisuus saataisiin palvelemaan ideaan. Vaikka tunnen itseni nuoremmaksi kuin koskaan, siintää Venusvuori minulla enää kaukana horisontissa. Joskaan aivan kokonaan en ole onnistunut vanhaa Aatamia itsessäni kukistamaan. Mutta jos valtio todellakin ankarilla rotulaeilla huolehtisi siitä, että kaikki siittäminen, keinosiemennys, on varmasti siveellistä. Jos nuorten ja vanhempienkin kisailut, joista niin moni on käräyttänyt siipensä, korvattaisiin tarkoin valittujen valioyksilöiden postiluukuista kolahtelevilla kutsuilla sperman luovutukseen. En silti itse haluaisi olla noiden etuoikeutettujen joukossa. Olen siis jo oman naiskysymykseni ratkaissut, tai pikemminkin antanut sen raueta. En koskaan saanut neitsyttäni, en oma-aloitteisesti, enkä valtion tuella. Eikä minulta nyt kukaan voi sellaista viedä. Mutta vaikka sukupuolinen siveettömyys ei voi enää suoraan kohdistua minuun, loukkaa minua syvästi, kun joudun sitä vaikka etäältäkin näkemään. Kerran Tukholmassa, iltakävelyllä, jäädetin niityillä, saivat ihanteellinen lämpötila ja ilmankosteus joidenkin muiden samaan suuntaan vaikuttaneiden tekijöiden ohella, minut ikään kuin sulautumaan luontoon. Vieno kesäillan tuuli tuntui menevän lävitseni ja tunsin suurta myötätuntoa kaikkea elävää kohtaan.
Ohitin noin 50 metrin päästä pienen kumpareen, jossa näin erään pariskunnan pensaston katveessa valmistelevan piknikateriaa. Olin jo langeta rajan ylitykseen. Ajattelin pelkästään mielihyvästä poiketa vaihtamaan muutaman sanan pariskunnan kanssa, mutta hetken epäröityäni lähdin taas jatkamaan suoraan kohti Djurgårdenin metsiköitä. Kun palatessani hämärän jo ollessa laskeutumassa, ohitin saman kumppareen kuin järkytyksen, joka taas tylysti palautti minut luontoon kuulumattomaksi monadiksi. Iltataivasta vasten näin liikkuvan siluetin ja kuulin huutoa, jolla nainen ilmoitti varmasti koko jääretille, kuinka hienon päätöksen heidän piknikkiinsä oli saamassa. Kantani kaikkeen seksuaalisuuteen on jo 15 vuotta ollut ehdottoman kielteinen. Jokaisessa sukupuoliaktissa on kyse lankeemuksesta. Niiden satunnaiset seuraukset tosin saattavat suuresti vaihdella, mutta mitään moraalisia asteeroja ei niiden välillä ole. Minun seksuaalisuuteni on täsmälleen yhtä synnillistä kuin lähimmäiseni seksuaalisuus. Missä muodoissa ne sitten ilmenevätkin. Juuri tätä on monenkin omasta seksuaalisuudestaan täysin siemauksin nauttivan siveyspoliisin vaikea tunnustaa. Jos myöntää heteroseksi, on myönnettävä myös homoseksi, eläimeen sekaantuminen ja pedofilia. Jos kieltää pedofilian, on kiellettävä myös eläimeen sekaantuminen, homoseksi ja heteroseksi. Mutta heikko ihminen aina pyrkii tekemään kompromissia hyvän ja pahan välillä, jotta saisi juuri oman paheellisuutensa sisääntymään yleisesti hyväksyttyyn maailmanjärjestykseen. Näin selittyvät kaikki nuo muodikkaat paradoksit, joiden mukaan todelliseen hyvyyteen muka kuuluu myös jonkin verran pahuutta. Edellä edustamani käsittääkseni Weiningerilainen kanta voitaisiin yleisimmin ilmaista seuraavasti. Jos ei hyväksy jotakin osaa hiilielämästä, on tuomittava se kokonaisuudessaan. Jos hyväksyy osan siitä, on hyväksyttävä se kokonaisuudessaan. Ja koska varmastikaan kukaan ei hyväksy kaikkia, täytyisi kaikkien sen jälkeen, kun on ensin yhteistuumin tuhottu koko kasvi- ja eläinkunta, tehdä itsemurha. Weiningerin ohjelmaa vastaan on esitetty, että kaikki ihmiset eivät kuitenkaan luopuisi seksistä, eivätkä tekisi itsemurhaa, vaan että juuri kaikkein huonoin aines jäisi tänne jatkamaan sukua. Weininger on rakentanut loogisen, mutta terveelle järjelle niin vieraan systeemin, että on opillaan ehkä tullut vahvistaneeksi juuri niitä aatevirtauksia, joita hän kaikkein katkerimmin vastusti. Näin hän on epäsuorasti ja tahtomattaan ehkä valmistanut tietä jopa natsismille, mistä häntä onkin syytetty. Jörg Lanz von Liebenfels, joka varmasti tunsi Weiningerin kirjoitukset, on rotuideologiallaan antanut hyvän esimerkin tällaisesta heteronomisesta vastineesta Weiningerin autenttiselle moraalille. Kun Weininger ehdottomasti kielsi kaiken lihallisen elämän, halusi von Liebenfels puhtaan veren kultillaan radikaalisti myöntää siitä osan. Itselläni ei ole rohkeutta itsemurhaan ja minulla on myös tunne, ettei sekään olisi oikein. Naisesta en enää haaveksi, mutta minua ärsyttää, että muut edelleen harjoittavat seksiä ja että he harjoittavat nimenomaan lisääntymisfunktiosta irroitettua nautinnollista heteroseksiä, kuten oletettavasti myös tuo pariskunta Jäädenin niityllä. Toisaalta myös minua, mukavuussyistä, kuten kaikkia ihmisiä, houkuttaa juuri heteronominen moraali, joka ei tuomitse jokaista elämän ilmaisua yhtä jyrkästi ja joka suorastaan pyrkii myöntämään niistä osan. Homoseksi on hämmentävää, mutta en tuomitsisi sitä yhtä ankarasti kuin vain huvin vuoksi ja urheilun kannalta harjoitettua heteroseksiä, jossa naista, jossa äitiä häväistää.
Siksi minua kiinnostaa Jörg Lanz von Liebenfelsin kaltainen hahmo, joka perusti uuden temppeliritarikuntansa valvomaan juuri siveellistä siittämistä. Ymmärrän temppeliritariston eliittinä, joka vapaaehtoisesti elää selipaatissa ja osallistuu suvun jatkamiseen, munasolun hedelmöittämiseen, korkeintaan sperman luovuttajana, ja jonka on määrä pakottaa tämä siveellinen normi myös muille. Koska ihmissuku joka tapauksessa jatkuu, on tärkeää, että se tapahtuu tiettyjen sääntöjen puitteissa, joissa nautinnollisen seksin mahdollisuus on poissuljettu. Tässä on tietenkin kyse lähinnä naisen nautinnosta. Miestä, joka hakee seksistä nautintoa, passiivista homoseksuaalia, on aina halveksittu, mutta ei yleensä yhtä ehdottomasti tuomittu kuin seksistä nauttivaa naista. Ristiriitaisesti on suvaittu ja suorastaan ihailtu aktiivista naisten miestä, jota juuri naisten nautinnon halu auttaa tekemään valloituksensa. Temppeliritariston on siis määrä kieltämällä naiselta nautinto myös tehdä mahdottomiksi kaikki miesten väliset kunnianloukkaukset. Tässä on Otto Weininger'in ohjelma käännetty päälailleen. Weininger katsoi, että miehen on ensin kiellettävä oma seksuaalisuutensa, ja kun tämä on tapahtunut, ei nainenkaan enää voi olla seksuaali. Siveiden miesten olisi siis vain purtava hammasta ja kestettävä kaikki naisten ja näiden miespuolisten apureitten heihin kohdistama, aina vain tungettelevammaksi käyvä seksuaalinen häirintä. Ikään kuin kaikki vika todellakin olisi miehessä, eli katsojan silmässä. Tämän Weiningerin masokistisen ohjelman halusi von Liebenfels korvata aivan vastakkaisella, joka aloitetaan pistämällä naiset kuriin. Vasta sitten voi hänen mukaansa mies ehkä onnistua kukistamaan myös oman seksuaalisuutensa. Jätän toistaiseksi viimeisen sanan kaunopuheiselle von Liebenfelsille. Seksuaalisesti viileämpien ja aviokelpoisempien miesten jälkeläiset tulevat silloin vapaaehtoisesti tyytymään ankaraan yksiavioisuuteen, eikä heitä tarvitse siihen erityisillä siveyslaeilla pakottaa. Rotuäidit, Zucht Mütter, olisi tarkkaan eristettävä, jottei kiusausta aviorikokseen synny. Rotuäidiltä siis vaaditaan paljon. Mutta tämä tuskien tie on naisen kuljettava takaisin, kun hän ensi vuosituhannen on toikkaron pakkaattisen himon teillä. Hänen on maksettava intohimoistoon. Mutta lopuksi arjalaisen, aasis, naisen asema kuitenkin muuttuu paljon paremmaksi kuin se on nyt. Hänen osakseen tulee kauneimpien, nuorimpien ja voimakkaimpien miesten rakkaus. Hän voi iloita kauneimmista ja jalorotuisimmista lapsista. Myöhemmät sukupolvet tulevat pysyttämään hänelle temppeleitä ja muistomerkkejä, ja kuninkaat tulevat häntä ylistämään. Auringon kelta tukkaiset ja taivaan sinisilmäiset, rusoposkiset, ikuisesti terveet ja ikuisesti nuoret jumalat ja jumalattaret tulevat kiittämään ja ylistämään kärsivää rotuäitiä, heidän synnyttäjänään. Tämä on Mater Dolorosa, tuskien murtavan Jumalan synnyttäjän salaisuus. Tämä on Virgo Immaculatan salaisuus. Tässä tulikin luetuksi koko saatesanat ihan kokonaan.